Jes, ja siitä lähtee. Tervetuloa kaikki mukaan seuraamaan. Tämän videon teema on tietoinen suhteen uudelleen linjautuminen ja linjaaminen. Eikö näin se ollut? Joo. Harmoninen suhteen uudelleen linjaaminen ja linjautuminen. Passiivinen ja aktiivinen osa siinä mukana. Ja tää on saanut inspiraation tästä niinku conscious uncoupling teemasta, mikä on niinku ulkomailla, ja koska Suomessa ei ole tullut vastaan vielä kontenttia tästä aiheesta, niin nyt me päätettiin palvella kansallisesti suomalaisia tämän teeman kautta, eikö vaan? Joo, ehdottomasti. Kyllä, ja tosiaan, miksi tällainen teema, niin musta on niinku, parisuhteet on upea potentiaali voimaantua, kasvaa, kehittyä, löytää itsestään, kumppanista, maailmasta, elämästä paljon uusia puolia. Ja sitten on harmi, että siellä on paljon pelkoja siitä, paljon pelkoja, traumoja, tuskia, kipuja niin kuin edellisistä suhteista, niin, lähinnä eroista. Ja sitten se voi tuoda taas pelkoja niin kuin uusiin suhteisiin. Ja sitten on myös paljon semmoista niin kuin käsitystä, saattaa olla vähän vanhoja uskomuksia, että joo, että sitten kun lähtee suhteeseen, niin sitten siinä olisi niin kuin pakko olla. Ja mitäs ympäristö ajattelee, ja jos tuleekin eroja ja muuta, niin no ei ole pakko olla. Ei ole pakko olla. Suhde voi tosi hyvin palvella X aikaa. Se on tarkoitus tuoda molempien elämään jotain tosi rikastuttavaa, upeaa, uutta. Hyvinkin voi tuoda, ja sit voi olla, että aika on mennä eteenpäin ja matka jatkuu. Mm. Ja sitten vielä se, että paljon, kun siinä syntyy paljon upeata siinä suhteen aikana, rikastuttavia asioita, niin se olisi niin harmi, että jos niitä ei voisi enää hyödyntää niin kuin myöhemmin. Kun kaksi ihmistä oppii tuntea toisiaan tosi hyvin, niin se on ihan valtava rikkaus ja resurssi ja voimavara niin kuin tulevaisuudessakin. Niin sen säilyttäminen harmonisella ja ystävällisellä tavalla on erittäin hieno mahdollisuus. Sitä harjoitellaan. Kyllä. Mitäs intentioita, ajatuksia, Suvi, sulla oli kun upeasti, rohkeasti lähdit mukaan tähän prosessiin tosiaan, niin on hatunnosto siihen, että astuit tähän kameran eteen, niin mitä ajatuksia ja mietteitä sulla on? No, ehkä just jotenkin siitä, että miten erotilannettakin voi niinku jotenkin, miten siitä voi niinku ottaa jotenkin kaiken irti ja jotenkin saada se muuntumaan semmoiseksi hyväksi, joka niinku edelleen palvelee. Et monestihan se on niinku jotenkin, siinä on tosi paljon kaikkea niinku negatiivista ja semmoista niinku siinä eron hetkellä ja eron ympärillä. Mutta se voi niinku jotenkin, sen saa hoidettua niinku muutenkin, muullakin tavoin, se on mahdollista. Niinku. Todellakin. Todella rikastuttavaa. No niin, ja siitä jatkuu. Itse asiassa me lennosta päätettiin tehdä tästä nyt tää oikea otos. Alun perin oli ajatus, että me vaan testataan setupia ja fiilistellään, ja sitten se lähti niin hyvin, niin nyt tässä tulee saman tien sitten, tää on niinku osa 1, ja pistäkää kommentteihin, miltä kuulostaa, onko jotain teemoja, mitä haluaisitte, kiinnostaisi kuulla lisää, tai ideoita, ajatuksia käsiteltäväksi, laittakaa kommenttia, niin voidaan tehdä episodi 2. Sitten osa 2 ja jne. Ja luodaan tästä hieno kulttuuri Suomeen niin kuin rakkaudellinen kulttuuri. Ja tossa mitä Suvi mainitsi äsken, että just voi tulla siitä, niin kuin, ettei tarvitse olla sellainen traumaattinen sen eron, vaan se voi olla niin kuin juhlallinen ja mukava siirtymä, niin justiinkin näin, että siis uusi vaihe elämässä, ja sitten kun sitä juhlistaa, niin se auttaa niin kuin irtautumisessa tosi kivasti ja muokkaa sitä positiiviseksi. Vielä sitä koko muistoa sitten. Kannattaahan sitä toki niin kuin aina käsitellä yhdessä ja erikseen,
mutta sitten siitä ei tarvitse tulla semmoista traumaa sille elämänpolulle, kun siinä niinku sen yhdessä muuntaa sen suhteen sitten. Hyvin sanottu. Yhdessä muuntaa, yhdessä transformoi. Ja meillä oli tässä noin 1,5 vuoden suhteen aikana oli useamminkin esillä se, että mikäli erotaan tai polut erkanevat, niin sitten erotaan hyvässä yhteishengessä ja harmoniassa ja niin kuin kauniilla tavalla. Että se oli koko ajan niin kuin selkeänä ja kirkkaana, niin se antoi paljon lisää turvaa siihen jo suhteen aikanakin. Ja turvahan on suhteessa tosi tärkeä asia toimivassa rakkaudellisessa suhteessa. Ja sitten just se vahva rakkaus, mitä on ollut, niin sitten se hienosti kantaa tässä uudistuksessa ja tässä prosessissa, niin sehän rikastuttaa sitten kaikkia muitakin osapuolia tosi hyvin siinä ympärillä. Muitakin läheisiä ja lapsia ja ystäviä sitten. Et ihan tosi hienolla tavalla. Edelleen haluamme toisillemme parasta. Niin. Jes, on hieno tukea toisiamme, että justiinsa niin ei mitään tarvitse ovet paukkuen lähteä, tai vaikka niin tulisikin jotain niin vihaa, niin sekin ollaan edelleen puhuttu auki tosi hyvällä tavalla, ettei ole jäänyt niin sellaisia tunnemöykkyjä niin sisään myllyttämään. On niin paljon puhuttu. Tunnetyöskentely on kyllä tosi tärkeää, että puhutaan niitä tunteet auki. Että vaikka ne niin viimeisimmät asiat, mitkä johti sit siihen eropäätökseen, niin ne on niin puhuttu auki, NVCtä käytetty, että minusta tuntuu, minä olisin tarvinnut tällaista siinä hetkessä, minusta tuntuu tuolta, niin sitten se mahdollistaa molemmille niin kasvun, tulee kuulluksi ja molemmat niin pääsee kasvamaan ja kehittymään myös ihmissuhteissa sitten tulevaisuuttakin varten. Tosi hyviä ja sitten fyysisesti, miten niin fyysiselläkin tavalla, että silleen jaetaan edelleen resursseja hyvällä harmonisella tavalla, että yhteistä asuntoa ja menopeliä ja ruokia ja semmoista mikä niinku on siivittänyt suhteen aikana ja mahdollisuuksien mukaan niinku suhteen jälkeenkin vielä sitten. Niin. Ei ole kiirettä tavallaan luopua semmoisista osa-alueista, mitkä on toiminut hyvin. Niin. Jep. Ja sitten seuraavaksi laitettiin tuohon teemaksi tämmönen, että on huomannut itse, että tässä on tullut jo monet asiat on jopa niinku toimii paremminkin nyt tässä, kun ei ole sellaista jännitettä, latausta, että tässä niinku oltaisiin ikuisesti ja tämä pakko saada toimimaan ja näin, niin on tullut sellaista vapautumista, että jotain niinku hedelmiä on päässyt tähän niinku nyt tullut pintaan, että on niinku rennompaakin olla ja viettää sitten aikaa yhdessä. On tullut sellainen kiva hengittävyyskin tähän kohtaan. Joo, kyllä. Allekirjoitat. Tulisiko jotain, onko sulla niin jotain konkreettista esimerkkiä, että mihin liittyen se voisi olla että... No, mitä me puhuttiin silloin ainakin niistä odotuksista, että kun niitä ei tavallaan ole enää sen toisen harteilla, niin... tai et ei, koska ei olla suhteessa, niin ei odoteta niin kuin jotenkin siltä toiselta jotain tiettyjä asioita, niin sitten se on niin kuin jotenkin kevyempää se niin kuin oleminen. Niin. Niinpä. Ja mua ei ainakaan ärsytä mitkään semmoiset pikkujutut enää, kun sitten, niin. Se on jännä. Mitä se ero muuntaa. Niin, antaa paljon helpommin kuin tilaa puolia toisille antaa olla toisensa. Että tästä niin kuin hyvänä vinkkinä ideana, että voisiko siinä suhteen aikana tehdä jonkun mielikuvaharjoituksen, että mitä jos tämä niin kuin, että jos oltaisikin erillään, niin millaista se olisikin. Ja sitten sieltä voisi löytää sellaisia virtaavampia, keveämpiä, ilmavampia näkökulmia ja suhtautumisiin.
Se on kyllä tosi hyvä harjoitus. Ja sitä voi sitten kans työstää, että jos tuntuu, että siinä kohti nousee kauheasti jotain niin kuin semmoista pelkoa ja negatiivisia tunteita siitä, että ei pärjäisi yksin tai olisi ihan kauheata olla yksin, niin sit niitä voi työstää siinä niin kuin kanssa samalla. Niinpä siitä saa niinku sitä latausta purettua siitä suhteen aikana jo. Tällaisesta turhaa jännitettä. Vau, ja. Joo, kyllä niinku, tässä on kyllä itsellä noussut niinku tähän lisäyksenä, että on kyllä siis, tää on niinku erittäin rikastuttava paikka niinku purkaa sitä lapsuudenkin traumoja ja hylkäämiskokemuksia, yksin jäämisen asioita tässä, kun on niinku tiettyjä asioita, mihin on niinku nojannut suhteen aikana tosi vahvasti, luonut semmoisia jotain niinku perustuksiakin jopa sen suhteen aikana. No sit nyt kun on niinku revitty irti, niin on hyvä se tarkastella, että minkä verran niinku mihinkä yksittäiseen suhteeseen niinku luo sitä sellaista elämän rakenteita tai pohjaa tai turvaa, koska se on aina enemmän tai vähemmän heiluvaa, että ne on parempi löytää jos sisältä tai jostain äitimaa-yhteydestä tai korkeammasta yhteydestä tai tälleen, niin sehän tuo sitten siihen suhteeseenkin paljon lisää voimaantumista ja tasapainoa. Ja sitten just vaikka niin kuin, että on noussut todella syviä sellaisia tyhjyydenkin hetkiä, tuntuu, että on tipahtanut ihan tyhjän päälle ja leijunut semmoisessa tyhjässä. Ja sitten on niin kuin, kyllä rajuja sellaisia hylätyksi tulemisen tuskia niin kuin jostain lapsuustraumoja niin kuin päässyt niin kuin pintaankin, niin sitten just tämä, että me tuetaan toisiamme, niin se on niin kuin tosi arvokasta transformaatioa, tosi healing. Tosi healing, että on niin kuin saanut itkeä ja saanut niin kuin tukea vielä siihen ja sehän on ihan huippu sitten auttaa eteenpäin. Ja sitten tähän loppuun otetaan vielä tämä niin kiitos ja anteeksi työkalu. Erittäin hyvä työkalu. Työkalu tosiaan, niin tässä on mulla on vielä tulossa, on tehnyt aikaisemmin, josta se on auttanut tosi paljon puolia toisia. Suvi on tehnyt tämmöisen tosi hienon paperi, missä on, tässä on niin kuin, että olen sydämestäni pahoillani, että, ja siinä on eri kohtia, ja sitten kiitos koko sydämestäni, että, niin täällä niin kuin kiitollisuuden ja pyynnön anteeksi annon energialla, niin se auttaa tosi paljon siitä niin kuin eroprosessia tosi tehokkaasti, ja just vapauttaa myös sitä jännitettä, niin voi vaikka nostaa tästä, että olet pahoillani siitä, että on ollut sanoja ja tekoja, jotka on satuttanut mua, niin sen tuntee niin oikein sydämessä, että siitä ei jää sellaista kaunaa tai katkeruutta, sen vapauttaa sen tosi kivasti. Joo. Se oli myös yhtä niin kuin vaikuttavaa tavallaan tehdä ja pysähtyä noiden teemojen äärellä silloin, kun mä tein että siihen meni aika pitkä aika ja se oli tosi semmoista niinku terapeuttista. Jep. Mulle antaa niinku tosi paljon tekijälle ja vastaanottajalle siellä. Merenrannalla teit sitä. Niin tein, joo. Siellä tein. Joo, ja sitten tää vaikka, että kiitollisuudesta nosto, että on peilannut sun varjoja ja tuonut niitä työstettäväksi. Ja tääkin antaa tosi paljon voimaannuttaa ja tuo niinku sen niinku kiitollisuuden sellaisen arvostuksen, kun katsoo taaksepäin sitä suhdetta, niin sitten huomaa, että oli niinku merkitystä omalla olemisella siinä niin se kyllä antaa hyvää evästä reppua matkalle eteenpäin. Tämäkin on jo näytit mulle, millaista aito rakastava yhteys voi olla parhaimmillaan. Vau. Se on kyllä hienoa, kun voi avata uusia maailmoja puolin ja toisin elämästä. Niin. Joo. Semmosta. Nouseeko vielä jotain lisättävää ajatuksia tähän?
Niin, no oikeastaan se vielä ehkä, että just että se, että kaikki tunteet on niin kuin ollut sallittuja tässä. Ja sitten sekin, että se on myös, niin kuin, että jos ei tuu mitään niin kuin sellaista tosi syvää, kauheata, negatiivista tunnetta, niin senkin voi niin kuin, sitäkin voi niin kuin katsoa ihan rauhassa. Että ei niin kuin tarvitse tuntea mitään tai olla tuntematta. Kaikki saa tulla ja nousta. Ja se on ollut kyllä tosi hyvä tässä erossa. Just näin. Tilaa tunteille ja aitoudelle siitä. Joo. Jes. Kiitos kun katsoit videon. Mahtavaa, kaikkea hyvää sulle teille sinne matkalle ja laita kommentteja tonne että mitä ajatuksia herätti ja herääkö jotain kysymyksiä tai jotain teemoja, että mahdollisesti episodi 2 on mahdollinen, kun tässä nousee lisää oivalluksia. Ja olisi kiva kyllä kuulla jotain tarinoita semmoisista niinku hyvistä eroista tai semmoisista voimaannuttavista eroista. Jep, todellakin. Jes, kiitti. Moikka.